Hyvä, oikein. Ei se tarvitse tosta pidempi ollakaan. Venäjän paluarmeijassa ei ole meitä. Reino, kakkosryhmän merkki. Me etinen ryhmä, liityinen ryhmä. Nallepasa tykkösryhmän merkki. Etinen ryhmä, meni ryhmä. Kudissa nää äijät on varmaan. On, ei, on kakkonen ryhmä. Tiimiidereet. 6 lipasta ja 8 granaattia. User joined your channel. Niillä mennään. Onko ykkönen vai kakkonen? Ryhmä. Saat medik. Tankki. Nyt ei liity mukaan. Sergeant Tambo. Sanomattakin selvä, että säästeltään tätä nostetta tulee. Joo, 4 lipasta arvoa. Tuli ja liike. Muistakaa se haastaa. Tuli ja liike. Muistakaa vihollinen koko ajan. Tuli ja liike. Palataan siihen myöhemmin. Hei, onko kaikilla lyhyen matka? Ihan törkeä hauska oli. YK Jetsi. 3-4-3-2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 
kolmaa, mutta team leader. Mitä liikkeelle? Kaikki on ollut kakkolamaa. Liikkeelle! Kylläpä kenttä jalkapaikka. Let's blue it. User joined your channel. Kenkä pikkuraa. Kaikki menee yhdessä kasassa. Ryhmätkin jostain. Pois alta venäläiset tullu. Ykkösryhmä vihreät mun peräkki jomassa. Vittu jätkät. Murrosti mä paras. Kyllä. Että niin ei jää liikkuvaa muodostelua. Vapaa muodostelua. Kymppi kaikille ilmetusta kohtaa osallissa valmiina alta yhdessä. Viime kerralla vähän huonoja kokemuksia, mutta ykkösen ihan heikko hyökkäisi reikin. Pitikö se kertoa sitten minulle vielä? Siellä joku meidät menee ihan väärässä suunnassa. Missä se lahti on? Joku tuossa lahti on. Kymppi, ykkönen vaan. Nouty, minä taistelijapari. Remareissa Jusa taistelijapari. Silloin kun liikutaan, niin toinen liikkuu, toinen suojaa. Koko ajan sinne sinin taktiikalla. Aina vähän toisesta E:lle pysäyttään. Odotetaan, että toinen menee taas vähän E:lle. User joined your channel. Taktiikalla, mitä te tiedätte? Tikka. Joo. Sä oot sinin. Kymmenen. Mitä vittu se cheerleader? Cheerleader. Mitä vittua? Te huuatte niin perkeleen kovaa kohdallinen merkki. Okei, okay. Saat sä johtaa. Ole hyvä vaan. Juu, minä oon vihreä, sinä oot sinisen liide. Saiko vihreät, mitä teet? Mitä vittua? Tuolla kussee kyllä värit sillä. Noni, lähetään hyökkää. Eiku, tikkaa. Eiku, Ile, et sä oo mikään tiimi. Noniin, mä katsoin väärin. Mä luulin, että mulla on radio. Levitetään tosta niin vähän vaan. Levitetään vähän tätä meidän muuta. User joined your channel. Taas mä oon se koti äänestä, että sinä on. Pysykää sinne silleen, että on tien näkyvissä koko ajan. Kiireet lähemmäs sinisiä vasemmalle reunalle. Hoit. User joined your channel. User left your channel. Edetään vaan, tuu tulta meitä kohti jollain. Kymmenen eteenpäin.
Vihreät hoitaa Lahden yli tulevat viholliset kautta tulen. Siniset jatkaa eteenpäin, jos tulee tulta. Vihreä saa. Vihreä saa. Kaatuneita vai mikä maksaa? Loppuni on nurri. Ei oo kaatuneet. Sininen, odotakaa sen verran, että saattaa vihreät hudiin takaisin näkyviin. Tikka. Jedi. Teleport. Tarvii morppia, niin sulla on pikkasen kipuja. Granaattien käyttö alueella kielletty. Tarvitaan haavoittuneita, lähdetään hyökkäämään sen jälkeen. Vihreä on tässä, tarvitaan medikki. Oottakaa hetki. Siellä on tuossa nollepaa. No niin, kunnossa. Missä Ile? No niin, kiitos. Tässä. Tänne kuusen taakse. Morfiini riittää mainiosti. Koviakin. Joo, lähdetään liikkuun. Otetaan haavoittuneet hoitaa ja lopu perään sitten.
sitten meillä taas olla joku toinenkin, joka tarvitsi morfiinia. Mä huutelee siltä. Joo. No niin. Näin just. Henkisluita äijät rinnettä ylös, vaan lähdetään hyökkää. Merikille tässä rinteen alapäässä on kans yksi äijä makaa. Mä hoidan noin äkkiä. Joo, anna mennä vaan. Ykkönen myös. Terve Raimo. No niin, sais mun moni. Kyllä saa. Hyvä kippaa. Sininen, sä olis enemmän harjoittanut. Täällä ei oo kovasti töihin jo. Katsos missä kunnes tähtääminen on. Aika reippaasti ihan se heilu. Mä ajattelin sen pari päivä sitten saman tien. Hetken mä katon. Mä nyt vielä. Tulee mä helikopteri. User joined your channel. Voi olla paljon. User left your channel. Ei, se on vaaraton helikopteri. Se on se viitol. Mikä se nyt on? Vihollisen Osprey meistä southwest. Se on vaan Raimo. Lentää suuntaan vesi. Sinisen linjasta kunnossa, kai. Miten vihreillä? Suunta kolme. Vittu, kun täällä pitää juosta joka paikkaa. Lähetään eteen ne ilmoitukset haavoittuneet, että ne medikki käy hoitaa. Muut lähtee hyökkää. Huh? anna mulle tota. Jusa on mulle. Sinen eteenpäin altista. Mitä? Häistä. Hyväksy. Se on hummeri kanssa tuolla pihassa. Siinä ei tarvii ilmeisesti lämäriä. Okei, okay, ne päivä. Saavi hukka. User joined your channel. Todella tarvii lämääriä. Talon ovella oli ainakin omia kaatuna. Kympi ykkönen ykkösellä kohde hallussa. Kentsu, käske ton aina seuraamaan. Nyt, jos se punaisella haavoittuneet, niin tulkaa tähän kaloille, se on mediikki. Pystykö juoksua? Mikä se on, vittu? Mistä se löytyy? Pystyn. Entä lähtäminen? Onko tulee ongelmia vielä? Ihan hyvin. Vähän heikon. On mulla tippa. Se pahasti niin.
Miten toi saa puranta? Joo, mennään puranta. 11. Päästä mä 5. Kasuli. 11. Päästä. Kasuli. Пятый. Держи строй. Эшкуа пузел. Второй. Следуй за мной. Он мета. Mutta kun jalkaa, että ei kanneta. Voihan niinkin tehdä. Onko sulla kevyempää asetta vähän se ampua jalka? Kyllä eikä tää. User joined your channel. User in your channel was kicked from the server. Paapa mun jalka. Kentsu, onko telotuspistoolia? Ei, me on. Mutta vaan ei jää jalkaa. Sä stoit pavu! Tää kun tekee se vissiin. No voi kuolla. Ei enää tää. Pandaken laitan sille, et se ei kuole. Ne mut levittää sitä pois. Kakkonen kymppii. Odottakaa ne kiertönemisen kanssa. Ykkönen vielä odottaa täällä OVT-alueella. OVT-alueella meillä on. Sellinen lippu. Taroi. Jyrki is strong. Hei Raimo. Ei muuta kuin ei vaan. Ei. User in your channel edes. Timed out. No niin. Raimo. Aina Raimon juttu seurana täällä selvästi. Oh, mitä? Vois baareille käydä. Ikävä kyllä ei löydy. Ei jaettu. Ois kyllä nopea kun meidän baari voitais kantaa se. Jep. Sprintata kaikki ohi tuo. Saatana. Puotetaan asetta mitä vaan saatana lyö. Ketään ootella. Selvis vähän Reino siellä. Kai se selvis. Oli Reino poika. Jossa. Mitä? Olis Reino toinen merkki. Joo. Toisessa ryhmässä vaan. Mulla oli ainakin perkunen kiireistä näyttävästi. Kävelit saatana kiinni. Tätä hölkäksi lähes aikaan. Se saavuttaa meitä liian pakkoa. Tämä eli. Ai vittu. Helvettiä. Se jätkä raahautuu maassa. Joo, mitä vittu? Se hävisi tästä. Kyllä se tulee mukana, mutta... Yrittää hyö mieltä pois. Ei sillä ei ole kunnossa kumminkaan. Ehkä se pelästyy. Voi olla.
estettää palata. Sä estät sitä. Miten on käsi? Tikka, meillä on tehokasta kuljetusta. Mä en tiedä. Tehokasta lattia. Eikä kenen joo, rehre. Mä rupin sitä mennä tähän hänen takaa. Jaha. Perkele. User joined your channel. Blisko, objekt. No, nyt tehdään tämä toimenpide. Vihreä lyhyt koukkaus oikealta tonne kukkulan päälle. Tää kestääkin sit normaalia pitempään. Joo. Se on kakkosen toinen puoliryhmä kiertämässä etelän kautta vihollisen kylkeen. Varokaa. Valmista. Joo. Joo, okei. Täällä oli huortoille. Sä oot tullut vähän liian lähellä. Mä oon lihamuuris. Menikki on lihamuuris. Lihamuuri kärsi osuun. Kato, kun mä vähän siirryin, niin heti osuu sua. First aid. Helvetin pitkä prosessi. Tos hitaa, kontakt nulaa, ei olekaan. Ja tos toi lähe karkuun. Vihreä on tossa kuplan päällä. Gents kuoli. Kuitti jotain komeen, mä tein se radion sen. Joo, se on tässä mun sijaan, on se, sen radiotta. Tuu tän, tästä hakeen. Kuitti. Jaa, valmista. Kurva! Se jii, to dostal! Joo, pitää kattaa. Objekt, daleko! Sen naama! Objekt, sen naama! Daleko! Dostali mie! Minä voin kantaa tätä junkkaria. Joo, kanna vaan. Saahan sun raskaampi kivääri käyttöön. Eteenpäin. Tää saattaa olla mun suojelija nyt, kun jos tarvii merkkiä tuolla, niin tää pitää puhutella aina välillä. Käsi menee sen päällä, tietysti osata. Ratko se pikkasen? Kurkemasta sisään minä sitä ulos. Kyllä sitäkin varmaan sattuu, kun mä vien sen puiden läheltä. Vähän raapioksi. Chest, object. Nula, jedna, devět, nula, nula, pět, objekt. Se muu ryhmä on. Mä olen jo. Ja kiva, kun on panttivangin kuljettaja ja kaksi miestä. Kolme miestä jätetään jälkeen tänne vaan.
tärkeä tyyppi niitä mukaan. Niin. Merikki ja sitten Hossu ja yksi suojelija. Isäntä, pieni skraitsa. Takas tuulen suojaan. User disconnected from your channel. Onks ne HVT:n kantajat kuinka paljon jäljessä? User joined your channel. Vaivau. Osaatko sanoa kuinka kaukana me ollaan? Ehkä joku 300 metriä. Ei lupaa hyvää.